eskarilaisten vierellä, että kaikki on siellä jalkakäytävän nurkalla yleisö. Ja odotetaan sen aikaa, että pikkuväki pääsee tuolta paikoille. Aha. No niin, odotetaanpa, sieltä on pienet vielä tulossa. Mä kerron pikkusen tässä semmoisia ohjeita, että miten me toimitaan tuolla matkan varrella. Kuten te näette, niin meillä on täällä 3 tämmöistä naista, jolla on tämmöiset kepit. Minun nimi on Anna ja tässä on Tarja ja siellä on Mari. Ja sitten kun me lähdetään tonne kierrokselle seuraamaan niitä pääsiäisajan tapahtumia, niin kukaan ei saa meitä ohittaa. Me pidetään näitä keppejä tällä lailla siellä edessä, että sitten ne, jotka on täällä esiintymässä, niin niillä on sitten rauha tehdä sitä, mitä kohta lähdetään seuraamaan. Ja jokaisessa paikassa meillä on 5 eri pistettä, niin siellä odotetaan niin kauan, että kaikki pääsee sinne paikalle, eli kenelläkään ei ole kiire eikä tietenkään saa töniä, että siellä on turvallista kulkua. Ja sitten täällä on Maria. Maria on Jeesuksen äiti. Ja Jeesuksen äiti kulkee tuolla koko matkan mukana. Niin te voitte aina niissä pisteissä seurata, että missähän se Maria, Jeesuksen äiti, onkaan sitten aina siellä paikassa. Ja katsoa, että löydättekö te sieltä. Maria ei puhu koko matkan aikana, mutta se seuraa, kun Jeesus on se lapsi, joka on jo kasvanut aikuiseksi, niin se seuraa kaikkia niitä pääsiäisen ajan tapahtumia, mitä silloin tapahtuu. Ja se on välillä aika surullistakin, ja Maria oli surullinen. Mutta nyt me toivotetaan, että teillä kaikilla on oikein ihana aamupäivä seurata näitä tapahtumia. Onko täällä kerjäläisiä? Käsi ylös. Vielä kerjäläisiä täällä. Myyjiä täällä on torilla ja täällä on esityksiä. Illemmalla on sitten vähän enemmän esityksiä. Me lähdemme nyt seuraamaan Jeesuksen matkaa Itäportilta kohti niitä tapahtumia, joista Raamattu kertoo. Getsemane ja Golgatan, ne tärkeimmät paikat. Mutta ihan ensimmäiseksi me näemme sen paikan, jonne Jeesus meni viettämään pääsiäistä. Meillä tämä kiirastorstai-ilta muistuttaa siitä, kun Jeesus lähti opetuslapsineen syömään pääsiäislammasta. Ja hän antoi ohjeen 2 opetuslapselleen, että minä olen järjestänyt paikan, missä haluan sen pääsiäisaterian viettää. Ja te löydätte sen paikan, kun te menette tuonne kaupunkiin, niin siellä kadulla kävelee mies, joka kantaa vesiruukkua päänsä päälle. Mitä ihmettä ne pojat kyselivät, että hei, että eihän se ole, ei miehet koskaan kanna sitä vesiruukkua siellä maassa. Ja siihen aikaan se oli naisten tehtävä pelkästään. Ja se oli hyvä ohje. Sieltähän löytyy mies, jonka pään päällä oli vesiruukku.
Ja tuota miestä seuraamalla he löysivät sitten paikan, jonka yläsaliin oli laitettu kaikki valmiiksi. Te olette ehkä kuulleetkin Jeesuksesta. Ja ne ihmiset ajattelivat, että hänestä tuleekin kuningas meille. Mutta Jeesus ei ollutkaan semmoinen kuningas kuin ihmiset ajattelivat. Kun hän saapui Jerusalemin portista, ihmiset vilkuttelivat ja heiluttivat palmun oksia. No nyt näin. Minä en anna sinun pestä minun jalkani. Pietari, jos sinä et anna minun pestä jalkojasi, se tarkoittaa, että sinä et halua olla minun ystäväni. Ymmärrättekö te, miksi minä halusin pestä teidän jalkanne? Minä halusin näyttää teille, kuinka teidän tulee kohdella toisianne. Minä olen teidän herranne, mutta siitä huolimatta teen palvelijan töitä ja pesen teidän jalkanne. Teidän tulee kohdella toisianne samalla tavalla. Kukaan ei ole toistaan parempi. Pitäkää huolta toisistanne ja auttakaa niitä, jotka tarvitsevat teidän apuanne. Ja nyt Jeesus ja opetuslapset asettuvat pöydän äärelle viettämään pääsiäisateriaa. Siihen pääsiäisateriaan kuuluu pääsiäislammas, happamaton leipä ja Raamatussa kerrotaan, että opetuslapset ja Jeesus myös lauloivat kiitosvirsiä.
Tämä on meidän viimeinen yhteinen ateriamme. Mitä? Aiotko sinä jättää meidät? Tänä yönä viholliseni tulevat hakemaan minua. He tietävät, mistä minut löytää, sillä yksi teistä auttaa heitä kertomalla, missä minä olen. Minuako tarkoitat? Itsepä sen sanoit. Minä ainakin seison sinun rinnallasi. Enkä jätä sinua, vaikka kaikki muut jättäisivät. Pietari, ennen kuin kukko kolmasti laulaa ensi yönä, sinä 3 kertaa väität, että sinä et tunne minua. En voi uskoa, että sanot noin. Minä en koskaan sanoisi, että en tunne sinua. Ottakaa ja syökää tästä. Tämä on minun ruumiini, joka teidän puolestanne annetaan. Ottakaa ja juokaa tästä kaikki. Tämä on minun vereni, joka vuodatetaan teidän kaikkien puolesta. Kun minä en ole enää teidän luonanne, kokoontukaa yhteen ja jakakaa leipä ja viini, niin kuin minä nyt. Tehkää se minun muistokseni. Lauletaan vielä yhdessä kiitosvirsi. Herra hyvä, kiittäkää, iloiten ylistäkää. Luodut kaikki laulakaa, Luojan suurta kunniaa. Hienoa. Nyt lähdemme sinne Getsemaneen puutarhaan ja seurataan taas meidän oppaita tuolla, jotka kulkevat edelle. Onko joku nähnyt Jeesuksen äitiä Mariaa tänään? Käsi ylös. Onko joku nähnyt? Täällä. Tuolla menee Maria. Jeesus rukoili pitkään ja hartaasti, mutta niin siinä kävi, että opetuslapset ei jaksaneetkaan valvoa Jeesuksen kanssa, vaan nukahtivat ja Jeesus itse vain rukoili ja oli hereillä. Ja yhtäkkiä kaukaa alkoi kuulla kovia ääniä. Joukko sotilaita oli tulossa tänne samaan puutarhaan. Tuoltahan he muuten saapuvatkin, tuolla näkyy sotilaita. Ja heidän edellään kulkee joku tuttu, siellä on Juudas, Jeesuksen opetuslapsi. Mitähän se Juudas siellä oikein tekee? Suutelemallako sinä minut kavallat? Annat ilmi. Älä Pietari! Ei, anna heidän suorittaa heidän tehtävänsä.
se Jeesuksen oppilas? En ole. En ole hänen oppilas. En ole. En ole oppilas. En tunne Jeesusta. Minä muistan sinut. Minä olen nähnyt sinut hänen kanssaan. En ole. En tunne tuota miestä. Minä en tunne häntä. Pääsiäisenä minulla on kuitenkin tapana vapauttaa, armastaa yksi vanki. Kummanko minä päästä vapaaksi, tämän Jeesuksen vai tämän Vaalsen roiston parantaa? Mitä minun tehtävä sitten tälle Jeesukselle? Mitä pahaa hän on sitten tehnyt? Saisitko vesiastia? Minä olen syötöttömän miehen kuollut. Vastatkaa itse mitä tulee tapahtumaan. Sotilaat, viekää tämä mies pois. Tule! Maatila sotilaat veivät Jeesuksen sisälle palaksi ja kertovat koko sotatainnoksesta hänen ympärille. Riisuvat Jeesuksen ja pukivat hänet punaiselle viittaan. Väänsivät orjan tappurasta kruunun hänen päähänsä ja panivat ruokokokin hänen oikean käteen. Aikansa pilkattua he riisuvat häntä viitalle ja pukivat hänet omiin vaatteisiinsa ja lähtivät viemään häntä ristiin naulittavaksi.
alas asti. Maa vavahteli, kalliot halkeilivat, haudat aukenivat ja monien poisnukkuneiden pyhien ruumiit nousivat ylös. Kun sadanpäällikkö ja miehet, jotka hänen kanssaan vartioivat Jeesusta, näkivät maan vavahtelun ja kaiken mitä tapahtui, ja pelästyvät suunniltaan ja sanoivat, tämä oli todella Jumalan poika. Jumalani, miksi minut hylkäsit? Isä! Sinun käsisi minä annan henkeni! Siinä oli myös useita naisia jonkin matkan päässä katselemassa. Galileasta lähtien he ovat kulkeneet Jeesuksen mukana ja palvelleet häntä. Heidän joukossa olivat Magdala Maria, Jaakobin ja Joosefin äiti Maria, Zebedeksen poikien äiti. Illalla tuli paikalle Joosef, rikas arimattialainen, joka hänkin oli Jeesuksen opetuslapsi. Hän meni Pilatuksen puheille ja Joosef otti ruumiin, kääri sen puhtaaseen pellava-vaatteeseen ja pani hautaan, jonka hän äskettäin oli itseään varten hakkauttanut kallioon. Hän vieritti hautakammion ovelle suuren kiven ja lähti pois. Magdala Maria ja se toinen Maria olivat
heti siellä ja istuivat hautaa vastakkain. Minulla on hirveä ikävä Jeesus. Aivan. Miksi ne tappoivat Jeesus? Hän ei tehnyt kenellekään mitään pahaa. Miksi ei kukaan auttanut häntä? Me voitelemme Jeesuksen ruumiin näillä tuoksulilla voiteilla ja viemme kukkiamme haudalle. Naiset katsovat toisiaan hetken surullisina ja lähtevät sitten kulkemaan pitkin katuja hiljaisina ja mietteliäinä. Kädessään naisilla on korit ja matka jatkuu Jeesuksen haudalle. Naiset muistelevat kuluneita päiviä. Palmusunnuntaina Jeesus ratsasti kuninkaana Jerusalemiin. Ihmiset olivat iloineet Jeesuksen tulosta. He pitivät häntä Israelin kuninkaana. Ja kiirastorstaina Jeesus vietti opetuslastensa kanssa viimeistä ateriaa. Ja silloin sotilaat vangitsivat Jeesuksen Getsemanen puutarhassa. Siellä Getsemanen puutarhassa, sieltä Jeesus vietiin suuren neuvoston eteen ja sieltä sitten maaherra Pontius Pilatuksen talolle. Pitkä perjantaina Jeesus ristiinnaulittiin ryövärien joukossa. Niin Jeesus kuoli. Jeesuksen kuolemasta ja hautaamisesta on nyt kulunut 2 päivää. Naiset tulivat yhä surullisemmiksi ajatellessaan, mitä Jeesukselle tapahtui. Miten me pääsemme haudan sisälle, kun haudan suun edessä on suuri kivi? Toivotaan, että puutarhuri on töissä, että hän auttaa meitä vierittämään kiven pois siitä edestä. Katsokaa, tuolta se hauta jo näkyy. Mitä ihmettä? Kivi on vietetty jo pois haudan suusta. Eihän täällä ole Jeesusta. Missä Jeesus on? Minne hänet on viety? Tämä on ihmeellistä. Mitä on tapahtunut? Älkää peljätkö. Tiedän, että te etsitte Jeesusta, nasarettilaista, joka kuoli ristillä 3 päivää sitten. Ei hän ole täällä. Jumala on herättänyt hänet kuolleesta. Menkää nyt nopeasti opetuslasten luokse ja kertokaa heille, että Jeesus on noussut kuolleista ja elää. Te tulette vielä näkemään hänet. Kuinka se on mahdollista? Ihmeellistä. Meidän täytyy heti lähteä kertomaan tästä muille. Lähdetään kiireesti. Minulla on kyllä niin ikävä Jeesusta. Missä Jeesus on? Josta kaikki on Jeesus. Minulle on annettu kaikki valta taivaassa ja maan päällä. Menkää siis ja tehkää kaikki kansat minun opetuslapsiksi. Kastakaa heitä Isän, Pojan ja Pyhän Hengen nimen. Ja opettakaa heitä noudattamaan kaikkea, mitä minä olen käskenyt teidän noudattaa. Ja katso,